Pellervosta takaratas malliksi ja sitten otetaan tosta toi jarrulevy ja päivitetään Pellervoon jarrulevy vähän uudenmukaiseksi, mutta tää tuleekin sitten Savage, eli katsotaan miten ne lähtee irti. Siitä otetaan muutamat pultit mukaan. Ei nyt oikein kohdannut nämä rattaat. Pulttijako eri. Pulttijako on eri. Emme päässeet tästä nyt tämän pidemmälle. Eli asennamme pultit takaisin. Ja hetkinen, katsotaanpas toimiiko tuo. Onko tässä edes samanlainen toi jarrulevy? No se vörkkii kyllä. Laitetaan se sitten. Tilataanhan rattaat sitten uusiksi tuolta Stormilta. Mallataan se nyt ainakin. Tai no se. Siinä olisi Hondan jarru. Kyllä se suurin piirtein sinne päin menee. No. Miltä se nyt näyttää nimittäin? Jos me ei otettais tosta satulan kannakkeesta ollenkaan pois, niin hiukan se vetää vinaa. Eli mitä sä höpäit? Niin että tähän väliinhän me voidaan jo tehdä toi holkki, koska tää väli ei tule muuttumaan tässä, että jos pyörää tarvii siirtää, niin sitten jyrsitään tätä kannaketta tältä puolelta. Mitä sä Spede nyt on ährännyt sinne? Sä teit sen holkin. Tonne tuli väliin holkki. Nyt se olisi sen Vedäpäs vannetta sinne, niin paljon sinne nyt kun se menee. Eikö se oo siitä? No että se on siinä. Onko... Tää liikkuu tässä kivasti. Tosta näkyy, että kyllä se... Siitä voisi ehkä millin vielä lyhentää, mutta kyllä se sinne väliin kuitenkin menee aika kivasti. Joo. Onko rengas piljassa? Ei. Ei se hirveesti heitä. No Urkillahan on vaan toi peräpää mielessä, mutta mä ajattelen vähän tätä kokonaisuutta ja siihen kuuluu myöskin tää keula ja tämähän on siitä hyvä tää Savage tai yleensäkin Suzuki jutut, että tää GSX-R keula käy tähän ihan suoraan, kunhan voi vaihtaa siihen tämmösen sopivan kokoisen laakerin. Pörtskyle. Nappaapas tuo huulos kuulet sieltä. Tarkka on ilma. Joo. Ei muuta kuin naputellaan uusi laakeri sisään. No niin. Se on siellä. Muuta kuin keula paikalle. Keula paikalle. Kuuntelepas noita naapureita. On muuten... Ei me ihan turhaa siellä käytä. Nehän soittaa nyt paljon paremmin. Toihan nyt taimi noin niinku on ihan kohdallaan ja komppi on kohdallaan myös. Ne esitti, että ne haluaa meidät pois, mutta kyllä ne seuras kun mitä on joo, kyllä. Oho. Spede ja Urki opit on mennyt perille. Hyvä naapurit! Hei!
Kas mä vähän nostan sitä, kato tuolta. Hui! Pitää saada toi tosta niin. Noin. Hemputetaan. Hetkuta sitä vähän. Eiku hemputus. Milkshake. Oi oi. Kato, kun menee Onpa. hienosti. Eikä Mites jos tää lähtee voplaamaan siinä 200 vauhissa siellä suola-aavikolla? Häh? Sitten ollaan hengen vaarassa. Mutta ohjausviskaria ei laiteta. Yläkolmio, missä on? Tässä on. Olipa hyvä käsikirjoitus tohon. Ei muuta pykälä yhtään. Oh. Se on hyvä laakeri. Oh. Näin vaihdamme Savageen kikserin keula. Ai että, kattokaa. Nyt on viimeisen päällä. Taas on viimeisen päällä. Milloin on toiseksi viimeisen päällä? Kukkuu. Nostetaan nuo siivekkeet vielä ylös, koska tehdäänkin ihan suoralla linjalla tosta noin. Ja jatketaan tuota sivua tuossa tuolla katteella. Sivut jatkuu suorana kanssa tosta ja tehdään sinne sitten alaspäin viistettä, jos se silleen silmään sitten käy. Tässä pähkäällään sitä, että pistetäänkö me tosta suoraan toi vai pistetäänkö pikkasen kaareutuen, koska tää tulee täältä näin kumminkin suoraan, koska se pätkästään tuosta noin. Kumpis olisi kannattavampaa ennen kuin teemme mitään peruuttamatonta. Olisi mukava, että tää linja niinku jatkuisi tavallaan yhtenäisesti tästä näin silleen tänne penkkiin tuosta tankista. No ennen kuin pistetään nyt tosta noin ensiksi ja katsotaan miltä se näyttää. Joo. Sitten taivutellaan tätä peltiä ja katsotaan miten se menee. Joo. Katsos Pede. Katsopas täältä sivusta. Näin. Mut mitä me tehdään? Toi tulee tonne ylös ihan kiinni. Nyt se ottaa tohonkin. Tästä näin. Vedämmekö sen tuosta? Toisaalta jos se menisi tänne alle. Ja se viistettäisiin sieltä näin tulemaan tästä pikkuhiljaa paksummaksi tähän näin. Se yhtyisi tänne hienosti. Mut haittaako se, tässä on tämmönen näin. No sitten pitää se kyllä ottaa siitä Sitten me pohjasta pois. niin. Olemme ratkaisujen edessä. Niin. Pasane. Tietysti Kekkonen huudas siitä. No niin. Pitää hakea peltisakset. Tää on pikkasen ylimääräistä. Pois. Miltäs tää nyt näyttää? Hiukan se kaareutuu vielä tonne taaksepäin, mutta mitäs sitten? Häh? Niin. Pitäisikö se sun mielestä olla suora? Pitäis. Kato nytte. Mun mielestä aivan hyvä. Miltä näyttää. Toi kulma, kato, tosta viistetään hienosti ja se pehmuste tulee siitä nätisti yliten. Tiedätkö mitäs Pede? En. Pistähän kuule hitsikoneeseen virta päälle. Nyt hitsataan.
Mites Spede, niin ootko tansseihin lähdössä, kun teit itelles kanssa tuossa perähitsauksen lomassa, niin itelles tommosen tanssikengän? Kohvelit, kato kun noin reinothan on nykyään hyvin muodikkaat, mutta eihän Spedellä semmosia rahoja oo, niin ne on tehtävä ite. No niin, kyllä. Perään. Ohoja, kyllä tuli perää taas veistettyä tälle päivälle smirklattua ja hiottua ja vaikka mitä. Ja Vähän alkaa hiukoa. Vatsakurni. Aivan helkatimoinen nälkä taas. Mitä me nyt tehdään? Nyt on vaihteeksi niin toi kebab-kisa ja mites kun tossa on toi Honda-rakkinen, niin ja ei lunta, lumet on sulanut nimittäin, nyt on jo niin kevät. Ei vanska, nyt on tammikuu. Niin ei muuta kuin pientä kebab-kisaa Hondalla tossa noin. Meillähän on nyt virallinen tuomarikin nimittäin mikä se nimi oli? Ultron. Ultron tuli käymään. Joo, niin Ultron niin mittaa meille aikaa ja pistää kaikki, että on virallista ja radan suunnittelee myös. Ei muuta kuin lähdetään katteleen taas. Koneet tulille! Mikä on rata? Alkaa tosta tuolilta, sitten kiertää, lähdetään tonne suuntaan missä toi roskis. Joo. Sitten sieltä tullaan tästä ohi ja ton tuolin ohi ja ton tuolin ympäri takas tonne lähtöpaikkaan. 1 vai 2 kierrosta? Tää 2. Oi. Onko muuten tuomari valmis? Valmiina ollut. Hyvä Ultron. Ja ei muuta kuin Spede, koneet tulille ja oot sä valmis? Valmis. Mitä sanoo Ultron? 37 sekuntia. No, miten meni? On kyllä vaikea rata, aika haastava kun on tuollaista vähän niinku pitävää ja vähän liukasta, että saa nähdä miten tässä käy. No perhana, se on urkivuoro. Näin on. No niin, Urkki seuraavana vuorossa. Onko Urkki valmiina? Urkki on valmiina. Pistää koneet tulille. Pistä tulille. Onko Ultron valmiina? 2. Mitä sanoo Ultron? 32 sekuntia. Kebab! Joo, kyllä. Nyt Movetron, no niin, ei muuta kuin kebabille ja saatiin toi Ultronkin mukaan Vitsi, se on kyllä, tulee muuten vähän mieleen toi, mikä se on siinä Top Gearissa se? Mikä? Stigu. Oot sä Stigidi? Ei sun pitänyt puhua mitään. Sä oot vieraalta planeetalta, et sä osaa puhua. Ei muuta kuin kohti pappapizzaa. Joo. Joo,
Kyllä ihan vauhdikkaasti ajaa toi Ultron nyt. Ihan. Tietokone ohjattu. Ootko sukua Ultron muuten Terminaattorille? Ja se kaveri on. Kato, jopa ranskalainen. Kato. Oota mä zoomaan tohon vielä. Joo, mä otan kebab ranskalaisille. Näin, täällä taas ollaan pappapizzassa ja otin nyt säälin sen verran Spede, kun se joutuu. Sillä menee kaikki rahat, kun se aina häviää näitä näin, niin otin pitakebabin, niin se on pikkasen halvempi. Mites Ultron, niin sä tilasit nyt tommosen kebabin ihan salaatilla, no. Niin onko siellä teidän, mikä se oli se sun kotiplaneettasi? Betamax-planeetalla, niin onko siellä kebabia? En tiedä kyllä. Kyllä se jotakin vastaavanlaista on, mutta kyllä tää parempaa on. Onko? Paljon parempaa. On. Ettei sun koneisto mene tukkoon tosta.